Hei, tervetuloa kurkkaamaan mun valmistujaisiin. Ja näissä juhlissa ei juhlittu vain valmistujaisia, vaan myös juhlaboksin syntyä, sillä juhlaboksiin rakentui aika pitkälti mun opiskelujen yhteydessä. Aivan superihanaa ja olin niin innoissani näistä juhlista. Juhlateemaksi valikoitu meidän Hello Gorgeous juhlateema, joka sopii kyllä ihan täydellisesti tähän juhlahetkeen. Tämä juhlateema koostuu hempeän pinkin sekä kullan väreistä. Ja sitten boksin ilmapallojen lisäksi mä halusin aika paljon ilmapalloja juhliin, koska mun mielestä niillä saa tosi helposti näyttävää ja ihanaa tunnelmaa aikaiseksi. Helium-ilmapallot täytettiin jo edellisenä päivänä, mutta muutoin mulla meni parisen tuntia koristelussa. Sitten oli valmista ja oli aika juhlia!